Tervetuloa tämän viikon jakson pariin. Mun nimi on Tiina ja täällä mun kanavalla touhutaan kaikkia kangaskauppiaan arjen askareita, yleensä enemmänkin kulissien takaa. Tällä kertaa otan teidät myös mukaan vähän tänne töihin. On tullut uutuuksia paljon syksyn aikana ja niitä on tässä nyt mennellä viikolla myös laittanut kauppaan ja höpöttelen asioita täältä kaupalta ja sitten mitä muuta tällä viikolla olen ehtinyt tehdä. Olen tehnyt viime viikolla aloitettua kanavatyötä, sitä omenakuvioista. Siitä tulee lisää sitten ensi jaksossa. Olen saanut sen jopa jo valmiiksi ja sitten on neulottu ja käväsin myös kirpputorilla taas pitkästä aikaa. Tässä laitan nyt flanelleja kauppaan. On 5 erilaista uutta flanellia tuossa syksyä vasten ja sitten on tullut laukkumateriaaleja, tuommoisia tekonahkoja ja sitten kuviollinen kangas. Meillä on lokakuussa Majapuulla alkamassa pieni remontti. Sinne tehdään sellainen väliseinä ja ehkä uusitaan joitakin hyllyjä. Ja valmistelen tässä juuri samalla myös avoimia ovia, jotka on nyt sunnuntaina ja sitten maanantaina syyskuun lopussa on kauppa taas muutaman tunnin auki, että pääsee varsinkin paikalliset täällä livenä katsomaan kaikkia syysuutuksia, joita on tullut viimeisten viikkojen aikana. Vielä ollaan kuljettu saaren ja kodin väliä, mutta tässä pikkuhiljaa muutaman viikon päästä alkaa saarikausi päättyä. Täältä suljetaan kesävedet ja toki tänne pääsee sen jälkeen ja ennen muinoin saaressakin oltiin ja asuttiin ilman juoksevaa vettä ihan kaikki kesät, mutta alkaa myös varmaan aamupakkaset pikkuhiljaa lähestyä ja silloin ei välttämättä tänne saareen ole hyvä jäädä. Lämmittää toki mökkiä voisi. Meillä on jonkun verran eristetty tämä mökki, missä nyttenkin on editoimassa tätä videota teille, mutta sen verran hankalaa sitten pakkasen tullessa, että jos rannat jäätyy, niin veneellä lähteminen on pikkasen hankalampaa ja laiturit on tosi liukkaita ja muutenkin maasto alkaa olla vähän vaarallista, niin sitten siirrytään ihan suosiolla mantereen puolelle ja laitetaan tämä saari talvikuntoon, mutta siitä tulee sitten varmaan jossakin myöhäisemmässä jaksossa viikon parin päästä enemmän. Mulla on syksyllä tapana pitää täällä saaressa sellaisia ompelupäiviä, että uusin vähän garderooppia nimenomaan yleensä syksyisin ja sitten kun mökkikausi päättyy, niin sitten siirryn ompelemaan taas tuonne Majapuulle ja sieltä varmaan tulee sitten sisältöä tuossa myöhemmin syksyllä. Tässä kun yleensä laitan uutuksia kauppaan tuolla hallilla, niin mulla on ne pakat siinä vieressä, niin pystyn tarkastamaan vielä värisävyt. Nostan yleensä läppärin siihen leikkupöydälle ja siitä päivitän sitten vielä viimeiset tiedot, eli pakkojen pituudet, koska jokainen pakka on vähän eri pituinen ja muutenkin hahmotan paremmin, että kaikki on varmasti kaupassa, ettei mikään pakka jää päivittämättä. Toisinaan mä saatan hyllyistä löytää jonkun kivankin pakan ja ihmettelen, että miksi kukaan ei ostanut tätä nettikaupasta ja kunnes mä huomaan, että oho, se on livahtanut hyllyyn ennen kuin se on ehditty päivittämään kauppaan, mutta onneksi harvoin tapahtuu sellaista. Syy, miksi Majapuu ei ole auki normaalisti live-liikkeen tyylisesti tai kivijalkaliikkeen tyylisesti, johtuu siitä, että kun me sijaitaan Naantalissa, niin me ollaan aika lailla tuolla Suomineidon varpaassa ja ei olla missään ohikulkumatkalla. Lähinnä tästä nyt saariston rengastietäkin menee ohitse, mutta markkinat ei missään nimessä ole niin suuret, että kannattaisi pitää kauppaa auki joka päivä. Eli ilman nettiä ja ilman verkkokauppamahdollisuutta, niin tämmöinenkin mahdollisuus olisi jäänyt syntymättä. Eli todella tärkeää on sosiaalinen media, kun tuli aikoinaan, ja sitten muutenkin tämä nettisysteemi, että voidaan virtuaalisesti tavoittaa asiakkaita ja samahenkisiä ihmisiä ympäri Suomen ja sitten aikoinaan myös ympäri maailman. Me ei olla koskaan myyty kuluttajille muihin maihin, mutta tukkona aikoinaan myyntiin oman tuotannon kankaita.
Kesällä ompelin mekkosia Harsokankaasta eli Double-kausesta ja ihastuin silloin pitkähihaiseen versioon. Totesin, että sen lisäksi, että tää on myös viileä, materiaali lämpimällä ilmalla, niin tää on yllättävän lämmin ja mukava materiaali viileällä ilmalla, eli tonne alla ei pääse samalla tavalla kylmää kuin tavalliseen kudottuun puuvillaan, joka on semmoinen sileä niin kuin kauluspaidat, ja täällä lämpö pysyy huomattavasti paremmin. Ja käytin tässä samaa kaavaa kuin niihin mekkoihin tuossa kesällä, mutta muokkasin edelleen vieläkin rajummin niin tätä kaavaa, että tässä ei nyt alkuperäistä voi ehkä edes mainita, koska on niin paljon muutoksia tehty. Olen tykästynyt laittaa kuminauhat noihin hihansuihin. Jos ajatellaan semmoista normaalia kauluspäänän hihaa, niin siellä napit ja muut, niin ne on aika hankalia ommella, niin tämmöinen kuminauhasysteemi on tosi nopea ja myös käytännöllinen, että sen voi vetää vähän ylemmäs. Toinen ompelu oli tämmöinen mekkonen. Tästä tulee vähän pidempi versio, ihan sama kuin toi äskönen. Ja kankaana tässä on aivan ihana viskoosisatiini. Ei olekaan ennen ollut viskoosisatiinia varsinaisesti Majapuun valikoimissa. Pohdin, että laitanko helmaan luonnonvalkoista pitsiä, mutta hylkäsin sen idean sitten. Mulla oli mökillä saaressa vähän liian lyhyt pala kangasta, niin leikkaan tässä nyt vielä viimeisen frillan siihen helmaan. Olin alun perin ajatellut, että teen siitä tämmöisen paitamallisen kuin tämä sinikukallinenkin, mutta kun tämä laskeutuu niin nätisti tämä satiini, niin ajattelin, että siihen sopisi hyvin sellainen yksi frillakerros vielä. Ja käytin tässä leikkaamisessa apuna nyt A5 paperia. Hyvin voi käyttää jotain tämmöistä jo valmista kokoa apuna ja sitten leikkaan yleensäkin tämmöiset nauhatyyppiset palat, niin näin, että käytän sitä alkupätkää mallina. Ehkä äiti on joskus tämän tyylin opettanut, kun on ollut pieni, niin näin saa siitä palasta varmasti sitten samankokoisen koko matkalta. Ja tähän viimeiseen frillakerrokseen niin tulee nyt sitten 2 tällaista korkeutta, niin saan siihen riittävästi rypytystä. Olen pikkuhiljaa muuttanut majapuuta myymälämäisemmäksi, vaikka ei ollakaan auki säännöllisesti, mutta ihan senkin takia, että on kiva tehdä itse töitä, kun on tuotteet kivasti esillä ja sitten on helpompi pitää avoimia ovia asiakkaiden, on helpompi sitten kulkea siellä ja nähdä hinnat ja muut. Ja löysin tämän idean näihin hintalappuihin jostakin YouTubesta, oiskohan ollut, jossa englantilaisessa kangaskaupassa oli tämmöiset laput pakkojen päädyssä, jossa sitten oli kirjoitettu tuotteiden hinnat ja nimet, ja nämä on huomattavasti kivemmat kuin se, että kirjoittelen sinne pakkojen päätyyn tussilla, niin kuin ennen on tehty, ja välillä edelleenkin tehdään, mutta tämmöistä pientä kivaa askartelua on kiva tehdä ihan omankin työn iloksi ja oman viihtyvyyden iloksi. Vaikkakin sitten kun ollaan verkkokauppa, niin täytyy kuitenkin järkevästi miettiä, että mikä on semmoinen tehokas sisustus, jotta se arjen leikkuuprosessi ja pakkaaminen sujuu kätevästi. Niin kiva, kun olisi laittaa pakkoja vaikka päällekkäin kauniisti ja väreittäin, niin se vie ihan valtavasti tilaa ja pitäisi olla melkeinpä puolet enemmän hallitilaa siinä tapauksessa, mikä ei olisi kuitenkaan sit kustannustehokasta. Ja myös hankalaa tulisi aika paljon askelia itselle, kun kerää niitä pakkoja leikkupöydälle työstettäväksi. Jos Naantali sijaitsisi jossain kulkureittien varrella, niin ehdottomasti
olisi kiva järjestää live-liike, mutta nyt toistaiseksi tämä verkkokauppa on ainoa mahdollisuus ja tosi tärkeä sellainen, että ylipäänsä voidaan olla olemassa. Siinä mä kuvaan yleensä pöydällä uutuudet ja siirryn sitten tekemään mainoksia, käytän paljon Photoshopia, mutta nykyisin on tullut muitakin ohjelmia, esimerkiksi Canva on tullut tosi hyödylliseksi. Canvalla teen myös sisältöä tänne YouTubeen, eli ne kaikki pikkukuvakkeet, jotka on YouTube-videoiden aluissa, niin ne olen tehnyt Canvalla pääsääntöisesti. Ja Canva on myös ihan ilmainen työkalu ja sopii sellaiselle, jolle kuvankäsittelytaidot ei ole niin tuttuja, eli siellä on tosi automatisoituneet kaikki työkalut ja sopii ihan hyvin aloittelijoillekin. Löytyy sekä netistä että sitten saa appin myös kännykkään ladattua. En lähtenyt etsimään mitään tiettyä, mutta tämmöinen takki löytyi. Tämä ei ollut kovin kallis ja oli pääsääntöisesti villaa ja tosi hyvä kuntoinen, kuten tästä nyt näkee esimerkiksi täältä vuoresta, niin on tosi priima kunnossa ja mukava päälläni lähti tämä mukaan. Olen luvannut nyt syksyn aikana kaivaa jossakin vaiheessa meidän aikuisten nukkekodin esiin muuton jäljiltä ja meillä on myös semmoinen Ritarin linna, jota on pojan kanssa tehnyt aikoinaan miniatyyri myös ja tämä oli hauska, olisi ollut kiva lisää siihen linnaan, mutta ei enää varmaan tällä hetkellä ajankohtaista. Katson myös aina kaikkia kivoja kuoseja, että jos voisi hyödyntää niitä vaikka tilkkupeittoihin. Ja sitten tietenkin kaikki taulut kiinnostaa tällä hetkellä, kaikki vanhanaikaiset. Tämä oli Uudenmaan saaristo, ei ollut ihan Varsinais-Suomen saaristo, niin ei lähtenyt mun mukaan. Ja tässä näkyy Martin kirkko, joka on itse asiassa mun rippikirkko, joka sijaitsee tämän Kirpputorin ihan lähistöllä ja satuin ajamaan tästä ohi.
mukaan mulla lähti myös tämä neulekirja. Tämän hinta oli vain ja ainoastaan 3 euroa. Tässä on tosi simppeleitä juttuja ja syy minkä takia ostin oli ensinnäkin nämä aivan ihanat kuvat. Hyvin neutraalit sävyt on tämän kirjan tuotteissa, mutta oli suomenkielinen ja ajattelin, että ihan kiva selailtava. Ja suurin syy oli nämä pintaneuleet, eli täällä on aika yksinkertaisiakin, sileä ja nurja ja helmineule ja resoria, mutta sitten oli vähän erikoisempiakin, joiden vuoksi ostin tämän, eli haluan ehdottomasti päästä kokeilemaan näitä. Monesti etsin kivoja pintaneuleita yksivärisiin neuleisiin, koska tykkään tehdä jotain vähän haasteellisempaa kuin ihan tavallista sileää ja sitten monesti kirjoneuletta tai raitaa ja yksiväriset jää helposti tekemättä. Niin noi pintaneulet on semmoinen, mikä voisi inspiroida sitten tekemään enemmän semmoisia rauhallisia yksivärisiä neuleita. Löysin kirpputorilta myös tämän puseron. Tarkistin, että tämä on viskoosia, ettei sentään polyesteriä. Sitä en mielelläni osta vaatteisiin. Ja tämä kuvio oli ihana tämmöinen lämmin punainen ja pohja luonnonvalkoinen. Valkoinen ja toi luonnonvalkoinen on muutenkin semmoinen sävy, mikä tällä hetkellä on aika in. Siinä missä aiemmin on ollut hyvin vitivalkoinen muotia. Ja mulla tuli heti mieleen tämä mekko, jonka tein kesällä. Tämä on tämä pitkähihainen mekko. Siinä on myös luonnonvalkoinen pohja ja tiikereitä ja sitten tässä oli noita panttereita. Vai oiskohan noin leopardeja oikeasti? Pantteri taitaa olla yksivärinen leopardikuviollinen. Ja tämä oli tosi lähellä nyt tätä toista tunikaa, joka mulla on työn alla ja johon otin sen frillapalan nyt mukaan vielä töistä. Ja tässä on viileät purkundin väriset nämä yksityiskohdat siinä, missä toi kirpputoripaidassa oli lämpimän punaiset, mutta sopii hyvin tähän samaan tunnelmaan. Tässä on nyt tämä frillapala, jonka aion vielä rypyttää tässä tämän viikon aikana ja sitten ommella tuohon helmaan, niin siitä tulee sitten oikeasti mekko siinä, mistä toinen on nyt tämmöinen paita. Ja semmoinen hassu oli vielä sitten, että olin tässä viikon aikana kun on ommellut, niin olin leikannut vielä housuja. Tämä on modaalikollaria, joka joustaa. Ja mä oon tehnyt aikaisemminkin tästä vähän niin kuin lekkareita, talvilekkareita, jotka on hiukan paksumpia. Ja olin nämä 2 väriä jo leikannut eli ton viininpunaisen, joka sopii nyt ton mekon kanssa hyvin, ja sitten tämän lämpimän punaisen, ihan sama sävy melkein ton kanssa. Olisi tarkoitus nyt ommella lähiaikoina nämä jo valmiiksi leikatut housut ja laitan teille sitten sovituspätkää, sovituskuvaa tai sovitusvideota, kun saan ne valmiiksi. Tilasin kalenterin myös tässä lähiaikoina. Mulla vaihtuu kalenterikausi aina syksystä syksyyn. Olen sellaisessa kalenterirytmissä ja mulla oli viimevuotinen kalenteri, semmoinen ruotsalainen kuin My Personal Planner, jossa voi itse räätälöidä. Saa ihan aloittaa mistä kuukaudessa tahansa ja sinne saa lisäsivuja suunnitella. Se on tosi hauska. Sen suunnitteluun vaan menee tovi aikaa, eli se löytyy netistä My Personal Planner muistaakseni. Ja sitä edellisenä vuonna mulla oli vähän vastaavanlainen itse räätälöitävä kalenteri, mutta tänä vuonna nyt ei ole kalenterilla niin suurta tarvetta, ei ole niin tarkkoja juttuja, niin löysin sisällöltään tämmöisen aika rennon ja kivan. Tässä ei ole valmiita tunteja suoranaisesti laitettu.
kalenterit vaihtelee tosi paljon ton sisälmyksen mukaan ja mulla on ollut aina tosi tärkeää, että on esimerkiksi sellainen kalenteri, jossa on iltaan asti tunnit. Jotkut kalenterit on vaan niin, että siinä on ne päivän tunnit ja silloin sen päivän suunnittelu voi olla vähän hankalampaa. Mutta tänä vuonna nyt tuli tämmönen. Tää oli vähän edukkaampi kuin semmonen itse räätälöitävä. Mutta jos joku haluaa hifistellä kalentereiden kanssa, niin kannattaa tutkia netistä ne. Juuressesonki jatkuu edelleen ja meillä on nostamatta melkein kaikki juurekset edelleen. Ja annan niiden olla nyt ihan viimeiseen sit vielä purjojen kanssa. Tänä viikonloppuna ollaan nyt jo kerätty viimeiset kesäkurpitsat ja sitten muut kurpitsat on tulossa, muun muassa yksi jättikurpitsa ensi jaksossa varmaan näkyy, joka vilahti jo pari viikkoa sitten. Äsken poimin sen tuolta ja nostettiin kompostiin kaikki ruukuissa olevat kesäkukkaset ja sitten kesäkurpitsojen taimet ja myös tomatit poimitaan ja laitetaan kaikki varret kompostiin tänä viikonloppuna. Meillä yleisesti täällä saaristossa toi meri suojaa kivasti hallalta näin syksyllä. Eli kun meri lämmittää ja sitten kun kasvimaa on ihan siinä melkein veden vieressä, niin ei pääse halla purasemaan ihan niin tehokkaasti kuin ehkä jossain sisämaassa, vaikkakin ollaan aika lailla merenpinnan korkeudella. Mutta nyt on kuitenkin täälläkin ihan hyvä poimia, poikkeuksellisen lämmintä edelleen luvassa, mutta harvoin Suomessa jätetään mitään lokakuulle, eli lähinnä nämä juurekset ja sitten purjot vielä odottaa nostoa, ja selleriä on myös maassa ja jonkun verran salattia. Sitten kun kylmät iskee, niin sitten on kausi ohi ja aika laittaa talvikuntoon myös lavat. Mä peittelen ne oljilla ja varmaan näytän jossakin videossa tässä parin viikon sisällä, miltä sitten siellä näyttää. Mulla on tämän viikon aikana edistynyt tämä miehen neule, jonka langat ostin Paraisten lankakaupasta ja hän ei ollut itse täällä saaressa, niin keksin kaapista ottaa hänen tämmöisen neulepaidan ja verrata siihen vähän näitä mittoja. Mulla ei ole tässäkään mitään ohjetta tällä kertaa.
ja huomasin, että aika hyvin tämä mukailee tätä jo olemassa olevaa valmista neuletta. Ja siinä äsken näkyi, miten mulla oli hiukan matkaa vielä tuossa vartalo-osuudella mennä kohti kainaloita, ja sitten ensimmäinen hiha oli tulossa siitä sitten kainaloon. Ja nämä valmiit vaatteet on tosi käteviä apukeinoja kaikenlaisessa vaatteiden valmistuksessa, on se sitten ompelua tai neulontaa, niin niissä kannattaa ottaa mittoja ja sitten jopa suoraan pystyy ihan tälleen vertaamaan. Joskus se oma vanha vaate voi olla jopa parempi malli kuin joku kaava jostakin otettu, josta ei ole ennen tehnyt vielä, tai ohje, josta ei ole tehnyt, niin niistä voi tulla sitten itselle sopimattomia, että sellaikin kannattaa aina edetessä sovittaa. Mutta ne valmiit vaatteet on aika helppo kikka, vaikka paidan saaja ei olisi itse paikalla. Tässä mulla oli nyt edistynyt tämä vartalo-osa ja hiha tonne kainaloon, ja nyt mulla on tässä tämä toinen hiha alkamassa kohti kainaloa. Ja kun pääsen sitten tässä kainaloon, niin sitten yhdistän sen vielä tuohon itse työhön ja pyöränä teen sen raklan kavennuksella sitten kohti pääntietä. Hiukan on vielä pohdinnassa, että millainen päätie tulee. Olen ajatellut, että voisi tehdä sellaisen V-mallisen kauluksen niin sanotusti. Pitääkin käydä katsomassa hiukan ideoita. Netti on kyllä siitä kätevää, että mä monesti laitan sinne, että miesten neule tai mitä hakusanoja käytänkin ja poimin niistä ideoita. Tämä tulee varmaan valmiiksi aika lähiaikoina. Mulla on nyt aika monta neulontaa kesken, niin se on vähän, tartun siihen oikeastaan, mihin löydän inspiraatiota ja kuten tässäkin olen nyt juuri katsomassa jotain YouTube-videota samalla kun neulon, kuten moni teistäkin siellä, niin on ihanaa ollut huomata tubettajat, jotka tekee neulonnasta, että aika monella on monta työtä kesken. Olen ehkä elänyt enemmän semmoisessa luulossa ennen, että kaikki tekevät aina yhden työn kerrallaan ja vain minä olen se, jolla on monta neulontaa ja käsityötä kesken. Mutta nyt kun olen katsonut muiden videoita, niin on ajatellut, että no eipä se haittaa, vaikka on keskeneräisiä ja sitten voi tehdä oman fiiliksen mukaan, inspiraation mukaan. Kiitos paljon, että katsoit tämän syksyisen viikon videon ja täällä jatketaan saaressa syksyn ihastelua ja sitten ensi viikolla nähdään taas, mitä on viikon aikana keksinyt ja puuhastellut, ja tervetuloa mukaan jatkossakin. Muista laittaa kanava seurantaan ja jättää terveisiäkin, jos jotain tulee mieleen tai jotain kysyttävää, niin mielelläni vastaan sit ihan jokaisen kommenttiin. Me nähdään taas ensi viikolla, moikka!